lähestyttiin noista meikeistä puhumiseen ja kaikkea muutakin. Ja me tehdään vaateesittely. Me esitellään niinku vaateyhdistelmiä. Sitten me otetaan kysymyksiä vaatteista vastaan. Saa kysyä. Niin, saa kysyä näistä. Me tehdään molempien, koska tää on meidän yhteinen. Niin sit toi tekee ekosen. Ja sit mä kun menen kotiin, mä teen oman. Eikä. Niin. Mä en kyllä voi esitellä kaikki vaatteet. Niin. Ja sitten me toivotaan, ettei tähän, vaikka me ollaan vasta 12, niin me toivotaan, ettei tähän tuu mitään haukkumakommentteja. Ja jos teidän mielestä me ollaan sellaisia, että te olette niin nuoria, että ei tarvitse tehdä tällaisia meikkivideoita tai mitään muutakaan. Meidän vanhemmat kehotti meitä. Ja ne on itekin tehnyt. Okei. Kattokaa! Sepeliini tuli. Kahvi. Ai! Teidän ottaa. Hei, anna siitä. Joo. Paavo tuli. Joo, se oli tää kyllä mun lemmikki. No niin, eli Kohta vaija toisen. Tää haisee pulla. Niin, me tehdään käärettöttyä. Ai jaa. Nyt on tällainen... Anteeksi, rikot sanani. Tulee hermostuksen kirjoille tosi paljon. Noin. Nyt on tällainen puuvillasta tehty koko mekko. Ja tässä on niinku eka tällainen laite ja sitten on taskut ja sitten tässä on tällainen ja... Osaa tehdä omat vaatteesta. Kaikki omat kamat sinne oma huoneessa. Saattiin. Onko? Joo. Sori, toi oli käski se hakee vaatteita tuolta. Mikä oli ihan pyyhkis. Äkkiä Paavo tulee! Nyt se koira syötä tavarat. Se melkein tappoi ton laukun. Melkein tappoi sen ihanan laukun. Oliko se tää? Hää? Mikä? Käskikö se hakata sua kauska pää? Tässä on taskut ja sitten Ja on oliko tää laukku? puuvillaa ja tää ei kutistu pesussa. Se ei kutistu pesussa välttämättä. Korjaan. Välttämättä. Oliko mä hippuilla oikein hippuloin? Mihin sä konkretoit välttämättä? Siis ei kutistu välttämättä. Kaikki jotkut puuvilla, jotkut kutistu. No niin, pidä se showtime. Showtime alkaa. Okei, mä en oo ihan normi. Mä olen ihana. Mä en oo ihana, mutta mä oon ihan normaali. Nyt on lauantai. Vitsi. Sairasta. Ihan ärsyttää. Ylihuomenna alkaa koulu. Ei pidä kysyä. Oi. Haukkuu. Hau. Sori. Niin. Koira. Melkein tappoi ton laukun. Tytöllä on reimaali. Sori. Reimaali. Anteeksi. Mitä se virukkaan? Se on sen vahtinen vitsi. Laitoin kyllä. Sähkeet. Tää iskä puhuu tässä preimaalisen mä täällä ei huuda blää. Nyt vaan Näin showtime alkaa. Minun alkoi jo. Okei, mä oon oikeesti kunnossa. Nosta. Sähteekö? Sun otsan pitää näkyä. Sun varpaat ei näy. Ihanaa. On lappaita. Mä oon ostanut tää H&M:stä vuonna jotakin. Vau, tämmöstä onpa yllätys. Eikö se ole? Joo.
Tää Se on on melkein koko- kaikki huomattomasti. Koko 172. Toi on niin pieni. Menee mulle vielä jonkin aikaa. 172. Saat mennä äiti käyttää 172. Näytä sitä. Minne mun sieltä? Joo. Mä kyllä otan muuten tuppari. Ja onks toi uusi? Ei. Mä tiedä kenen tää on. Iinan. Ja. Ja siis. Nytten mä toivoisin, että te Tähän lempikkirja. kysyisitte jotain vaatteista tai kosmetiikasta Tämä meni tai... blörinäks mut. Niin. Eikä. Niin me tehdään lisää näitä ohjelmia ja me varmaan nähdään vielä ja näin poispäin. Oikein hyvää jatkoa teille kaikille. Moi moi!